tähän yhteen puuhun. Onko sitä vittu valo, kun tekee se, onko teko harraa saatana? Tuussakaan. No pallo minä on päin. Sitä on just semmoinen, se kuuluu sitä kippäsää. No tästä pääsee Rockefellerin niinku ensimmäiseksi näyttämään jälkeen. Ja kun alkaa puhkeamaan tässä pikkuhiljaa, niin sitten sitä on joka puolella. Kato, siinä on jo vähän kuoriutunut. Tää kato kaikki, niin hei, se onkin vaan valo päälle, sitten käy vittu meikäläis kämpäs tuolla. Ei mitään. Te ansaitsitte elää varsin toikin tossa satana alakerras. Elämä on just teitä varten vittu. Te teette tämmöstä niin, että te pääse elämään. Te joudutte helvettiin ja te lähdette vittuun sen jälkeen. Teidät niinku tuhotaan. Missä tää? Se olisi tullut sieltä. Eikö teidät tuhotaan? Niinku teidät tuhotaan. Kato tuo lamppu vittu. Se näkee silmillä. Kun ne ottaa kyllä hauskat niinku... Ei se oo mistä erikoislaseista vittu, kun niillä on niinku saatana vittu rokotteet jotain vittu. Tääkin lähti varmaan sit mun hertsyymistä vittu. Silloin vittu jotenkin vittu. Ne on saanut siitä paremman ideaa. Ja nyt tulee vittu 88G. Ei saatana, sit mä otan kyllä hertsyymiä. Keksi joku vielä, vittu pistä hertsyymiä sit mulla. Mikä on hertsyymiä? No se on semmonen, kato, että alkaa niinku sydän pumppaamaan sen 3 kertaa, kun nyt se on se tun. Niin sit se on tun. Tai siis ei se noin oo, vaan se tun. Mistä sitä hertsyymiä saa? Hertsyymiä kaikille. 8-7G kopperei. Mun pistää sille oikeesti 8 just. Ei.